Eli missäpäs muualla ollaan nyt kuin Tallinnan rautatieasemalla. Ollaan vaan tämän aseman nyt niin sanotusti väärällä puolella, mutta syy miksi ollaan väärällä puolella on tuossa edessä. Olihan se pakko tulla kuvaamaan, koska se eilen siinä ensimmäisen, sanottaisiko puolen tunnin aikana näkyi. No itse asiassa oli varmaan ensimmäisen kahden tunnin aikana, mutta kuitenkin laitettu tämmöinen sota-aikainen muistomerkki tänne näkyville sitten. Mikähän tämä lienee? Ei ole ihan samanlaista mallia kuin mitä Suomessa on. Ne mitä on tullut käytyä katsomassa vaikka Toijalassa, mutta höyryveturi kuitenkin. Katsotaanpas, miltä se näyttää takapäin, takaviistosta. No jaa, tää on paljon yksinkertaisemman näköinen täältä takaviistosta kuin ne, mitä tuolla on tuolla vaikka Toijalassa. Pääseeköhän tuonne jostakin katsoa tuonne rautatieaseman lähemmäs. Katsotaan. Saako tuonne mennä tuonne taakse? Varmaan normaalin suomituristin ensimmäinen tämmönen kohde ei ole mikään Tallinnan rautatieasema, mutta tehdäänpäs poikkeus tässä kohtaa. Elikkä tällainen. Ei ole mikään kauhean kaksisen komea asema, mutta ehkä se palvelee kuitenkin tarkoitustaan siinä, kun semmoset hienommatkin asemat. Ei mitään järkevää, mutta ei se mitään. Juu, tosiaan tollasia on. Virolaiset junat on vähän erilaista väriä kuin Suomessa edustaa. Mua taas eilen kävi hämmentää semmonen seikka, että minkä hemmetin takia joku VR, niin minkä takia ne junat pitää nykyisin olla? Yksi on vihreä harma ja yksi on siniharma ja yksi on punaharma. Miksei ne voinut pysyä siinä siniharmaassa vaan, koska se kumminkin periaatteessa on ollut aina se väri, mikä on se tyypillisin ollut. Mutta ei. Toi juna muuten menee dieselillä, koska tulee tommonen hirvittävä savu tuolta. Ei ole kaikki junat varmaan sitten näköjään sähköjunia. Vieläkään. Mutta juu, näihin eurostoliittolaisiin kuviin ja tunnelmiin täältä Tallinnan rautatieasemalta sitten.